Vuoden viimeinen olutposti, 4 numeroa vuodessa tilaajille, kaikki ne massiivisine lisäarvoinen. Mutta let's mennään katsomaan, mitä tässä sisällä on. Eli taas muikea paketti, riittää lukemista koko perheelle. Horoskoopit on toimituksen top 3 synkeät oluet. Mitkä on synkeät oluet? No selviä lukemille. Miten kellä on baarissa varaa juoda? Onko se kallista? Siitäpä kirjoittaa meille Koskinen. Ja Panimo ravintola 5 penniä on klassikko kapakkana meillä. Kolumnistit Lari Junkkari ja Christopher Tuominen Lontoosta asti kirjoittavat meille hyvää kolumnia. Ja tietenkin Koskisen Jounin kolumni Bingohallin nimeltään olut. Kaksi kirjaakin arvosteltu. Mikko Salmen suuri olutkirja on siinä yksi heistä. Somekuvaajat. Internet ja mobiili, kaikki applikaatiot ovat täynnä olutkuvia. Kuinka niitä otetaan, ketkä niitä ottavat ja miten niistä otetaan hyviä kuvia, niitä kerrotaan tässä 3 kuvaajaa. IT-ala. Olutharrastaja löytyy IT-alalta niin, että livettää. Tässä vähän kerrotaan parista sankarista ja koko oluesta koko IT-alalla, minkälainen asema siellä on oluella. Sitten on käyty Berliinissä, olutkulttuuri ja pienpanimoita matkailuosiossa. Voi, siellä on kyllä kaiken näköistä hyvää täynnä se maa. Ja Hollannissakin mennään olut nähtävyyksiä junalla katsoen. Mutta ei kaikki löydy maailmalta, nimittäin Tampere, Suomen yksi olutpääkaupungeista. Lähde olutpostin kanssa Tampereelle. Tässä on muuten sellainen, hyvät ystävät, että tuosta QR-koodia kun tusautetaan, eli tilaajat saa tämmöisen, niin he pääsevät katsomaan videota. Eli täällä on videolla, kerrotaan sitten, tervetuloa, sanoo Anniko, ja käydään läpi tämä videolla tämä vielä koko homma. Eli QR-koodit löytyvät lehdestä, ja ne ovat aina tilaajilla ensin katsottavana. Uutta teknologiaa jokaisen taskussa melkein, eikä enää niin uuttakaan. Hyvin tuttu, jos ei muista, niin tästä ainakin koronapassista, ikävä kyllä. Let's go to Viro. Jaanis Tammela on tankkerin perustaja. Kertoo vähän olutskenestä ja tankkerista, miten se on syntynyt, mihin on menossa. Oluesta voi oppia lisää. Olutmestari ja keittäjä Thomas Schöber kertoo, kuinka voi oppia. Sitten käydään Jenkkilässä. Anniko on käynyt Jenkkilässä, tekee vähän juttua humalasta ja kuinka sitä siellä viljellään. Paljon muutakin asiaa kuin pelkästään humalasta. Ja sitten on Guinness on meillä tässä klassikko-oluena. Miten pienpanimoiden nimet muuten muodostuvat? Todella hauska homma, että millä tapaa ne oikein muodostuvat. Ja QR-koodia pukkaa sieltä kanssa. Ja pienpanimoiden kehittäminen ruoka- ja juomamatkailussa matkailuun liittyvä. Tässä on vielä työtä aika paljonkin pienpanimoilla ja panimoilla yleensäkin. Mutta sinnehän sitä ollaan menossa. Ihmiset matkustavat, ihmiset juovat olutta, siideriä ja kaiken näköistä. Mahtava sitten tämä ruokaosuus. Hauskat ja helpot fonduet on tässä. Ai miten hyviä kuvia, nälkähän tässä tulee katsellessa ja täällä on reseptit, kuinka ollakaan reseptiä löytyy lähtöönsä toiseen. Ja tätä löytyy ruokan erittäin tärkeässä osassa kyllä nykyään myös olutpostia ja ilmeisesti jokaisen ihmisen elämääkin. Kaikkihan meistä syövät ruokaa, ainakin melkein kaikki. Miten suuret panimot muuten pärjäs koronan kurimuksessa? Sitähän kysellään kaduilla. Laajat massat eivät vieläkään tiedä, miten kävi, mutta me tiedämme. Ja kohta tekin, jos luette olutpostilehteä. Sitten on Suomen Olutseura ja Olutliiton palsta, ystävinen palsta. Ja sitten tietenkin Nikulaisen Hannu, joka on juonut enemmän olutta varmaan kuin laki sallii, niin arvostelee oluet. Ja tietenkin on valinnut myös sitten siihen suosikki oluensa, jota ei näytetä, kun se näytetään sitten siellä lehdessä. Tilaa nyt tämä lehti ihmeessä. Ja samoin muuten Ari Juntunen, toinen sankari, vaikuttaja, on arvostellut oluita. Arde on kovan luokan päällikkö tässä hommassa. Ja eipä näytetä, mikä on Arden mielipide
olut tällä kertaa. Ei, ei. Kotioluenkin mennään. Tietenkin kotona pannaan olutta niin, että korvista kuplat nousee. Siinä on vähän kotiolutkilpailusta. Siinä on vähän reseptiä olemassa. Ja on olemassa lisää, kun laakerointi ei nappaa. Ja lisää reseptiä ja siideriposti. Uutena aloitimme siideripostin. Kohta meillä on koko juomaperhe. Tässä maitopostia ei aloiteta eikä viinipostia. Mut siideristä. Marjana Nelimarkka tuli tervetuloa bändin mukaan vetämään siideripostia. Ja tässä on kun kaksi siiderietaloa yhdistyy vähän juttuja, mitä siellä tapahtuu. Ja siideri- ja juustoteistingistä on tietenkin olemassa juttua. Ja tisleitä, vähän miestä väkevämpää ja naistakin väkevämpää, nimittäin kalvados. Kalvados, nami nami nami, onpa muuten juomien kuningatar tämä. Ja drinkki, ohjetta pukkaa, tietenkin näin. Siinä. Tässäpä tämä on olutpostin tämänkertainen numero. Eikä tässä vielä kaikki. Ei todellakaan. Mukana on loistava peli, huppeli. Tämä on seurapeli, ei vie pitkään eikä vaadi hirveätä älyäkään sen verran, että osaa numerot ja heittää noppaa. Noppa löytyy vaikka tätä applikaatiotakin, noppa-applikaatiota, tai jos ei ole, niin löytyy varmaan baaritiskiltä tai kotona. Tässä mennään ees ja huumoria löytyy, huumoria on oltava elämässä, muuten se ei ole elämää. Mikä on elämän tarkoitus, on eläminen ja olutpostin lukeminen ja huppelipelen pelaaminen. Tilaa.